tervetuloa, isot aplodit. Professori Jorma Uotinen, tervetuloa. Ja neurologi Markku T. Hyyppä, tervetuloa. Tässä on nyt vajaa tunti puhuttu luovista aloista ja nyt olisi sitten aika puhua siitä, että mikä on luovien alojen ja kulttuurin merkitys meille itse kullekin. Kuka haluaa aloittaa? Helppo kysymys alkuun. No, onpa todella laaja kysymys ja syvä kysymys ja vaativa. Ja mutta kyllä minulla on se käsitys, että kulttuurin ja taiteen ja tieteen merkitys ihmiselle on fundamentaalinen. Ja kun niille annetaan elämisen, niin kun se pohja luodaan nimenomaan, ihmisen elämälle luodaan pohja nimenomaan juuri niillä elementeillä. Saara. Mulla olisi niin paljon asiaa, saanko mä puhua? No anna palaa. Mä keskeytän sitten, jos menee liian pitkälle. No mä oon ite lähtenyt tätä miettimään jotenkin jännältä kantilta, kun mä 16-vuotiaana menin Romaniaan semmoiseen laulukilpailuun, missä oli ympäri maailmaa nuoria. Ja mä olin aina kokenut, että Suomessa mä olin hirveän semmoinen luova ja aika semmoinen, halusin niin esiintyä ja isosti ja mä olin aina hirveän innostunut ja aina koin, että mä oon vähän jotenkin omituinen. Että jotenkin, että Suomessa mä en niin löytänyt niin samanhenkisiä, että miksi kaikki on niin jähmeitä jotenkin ja itse halusin riehua lavalla. Ja sit mä menin sinne Romaniaan ja ajattelin, että no niin, nyt minä täällä vedän. Sit mä tajusin, että siellä se Romanian TV:n ohjaaja, sen piti tuoda mua ohjaamaan, että tee isommin. Ja ne kaikki muut nuoret ympäri maailmaa, ne oli niinku ihan superstaroja. Mä tajusin, että ahaa, että mä vedin niinku Suomessa vähän niinku liian isosti, mutta maailmalla se ei riittänytkään. Ja sitten mä rupesin pohtimaan sitä ja mä sitten kirjoitin gradun siis Sibelius-akatemiaan lopulta siitä aiheesta, että miten niinku Suomessa voitaisiin rentouttaa ja niin kuin auttaa ihmisiä esiintymään paremmin. Ja mä eka ajattelin, että mä kirjoitan gradua mukaan ihan siitä, miten laulajat esiintyy lavalla. Ja yhtäkkiä mä tajusin, että eihän esiintymistaito olekaan semmoista vaan, että mitä laulaja tekee lavalla, vaan miten me joka ikinen ihminen normi arjessa kohdataan muita ihmisiä. Eli kun me mennään vaikka kaupan kassalle, että miten me kohdataan sen myyjä, uskalletaanko me katsoa sitä silmiä, uskalletaanko me sanoa isosti, että kiitos, ja että miten me kannetaan itsemme. Ja sitten kun mä rupesin tätä selvittelemään, niin mä tajusin, että miten meitä voitaisiin auttaa. Ja sitten, no koulu tietenkin, no mitä koulussa tehdään semmoista, mikä auttaisi tommoseen. Sitten mä tajusin, että jaha, no eipä oikeastaan mitään. Että tarvittaisi sitä taidealoja, tarvittaisi draamapedagogiikkaa ja musiikkiliikuntaa ja leikkiä. Ja sieltä lähti semmoinen hirveä selvitys ja se on hirveän mielenkiintoinen matka ollut. Ja siitä voisikin puhua sitten enemmänkin justiinsa, että mitä se luovuus tekisi meille kaikille. Mutta nimenomaan leikki, se on sitä, että me löydetään ketä me ollaan, me löydetään meidän rohkeus, meidän omat unelmat ja intohimot ja flow ja potentiaali, koska sitä mun mielestä Suomi tarvittisi. Meillä on kaikilla ihan hirveästi potentiaalia, mutta miten me saataisiin se meistä esille. Ja mä oon ihan varma itse, että se tulisi sieltä luovuuden kautta, koska me kaikki ollaan luovia, mutta meidän pitäisi löytää se meidän luovuus. Ja siihen tarvittaisi semmoinen koululaitos, joka auttaisi lapsia löytämään sen luovuuden, että ne vois kasvaa silleen, että he tietää, mikä heidän intohimo on, kun he valmistuu sieltä koulusta. Mutta miten sä luulet? Hyvä. Miten sä luulet, onko Suomi muuttunut? Mä muistan, mä oon joutunut ala-asteen varmaan ekalla tai toka luokalla, niin luokan eteen ei ollut muita oppilaita laulamaan. Opettaja halusi musiikin tunnilla laulaa jonkun, en enää muista, biisiä. Se oli aivan kauheata. Tai oli koulun joulujuhlat ja joudut sinne näyttelemään jotain huojuvaa puuta. Niin nyt tänä päivänä tuntuu tuolla kouluissa katsoa, ne on ihan taiteilijoita ne kaikki. Ne vetää niin upeasti, ne haluaa päästä esiintyä. Onko tässä kuitenkin aika paljon hyvääkin tapahtunut
Mä todellakin toivon. Siis silloin kun mä olin vielä koulussa, toki varmaan on koulukohtaista, mutta mulla itsellä ei ole vielä ollut hirveän hyviä kokemuksia siitä, että mä halusin esiintyä. Ja itse asiassa en tiedä, onko täällä vielä sellaisia ihmisiä, joille on käytetty koulussa rangaistuksena sitä, että joutuu esiintyä luokan edessä. Että sekin on ollut vielä oikeasti ihan yleistä. Ja se on hullu. Ja sitten taas mä muistan kyllä sen, että kun pidettiin koulussa esitelmiä, niin se oli niin, että ihan yhtäkkiä kerran vuodessa vaan opette nyt tähän esitelmään ja sitten ihmiset menee tälleen, että niillä on se paperi siinä ja tälleen just uskaltaa päästä ääntä suusta. Ja sitten on silleen, että eihän nyt, että miten voi edes kuvitella, että se oppilas olisi rohkea pitää se esitelmä, jos ei sitä harjoitella. Että ei ole mitään semmoista kouluainetta, missä vaan yhdessä muiden oppilaiden kanssa tehtäisi hulluja juttuja ja vähän riehuttaisi ja saisi mokata ja saisi leikkiä ja olisi yhteisöllisyyttä, mitä ei ehkä Suomessa niin luontevasti tule, kun on aina talvia eikä ihmiset kokoonnu ja teet niin paljon asioita yhdessä. Niin mun mielestä tuossa se nimenomaan se taideaineita sitten tehdään, mokataan yhdessä ja hassutella yhdessä, niin auttaisi just siinä. Ettei sitten tulisi sitä hetkiä, kun on se koulun näytelmä, niin yhtäkkiä olla, että apua, nyt minä näyttelen, voi että. Vaan että se olisikin ihan luonteva tapa ihmisten vaan, että no niin, tässä mä oon ja mä nyt teen näitä juttuja. Eikä se olisi niin pelottavaa. Ja silleen sieltä ehkä sitten löytäisi innostus myös itse asiassa muihin oppiaineisiin. Ihan oikeasti, jos ihmiset on motivoituneita ja innostuneita, niin ne pystyy tehdä mitä vaan. Kaikki oppiaineet menee kuin näin vaan, helposti. Voi että, sut pitäisi palkata tuonne opetus- ja kulttuuriministeriön nyt hoitaan tai opetushallitukseen. Kohta päästetään Markku ääneen, mä haluan Jormalta kysyä vielä tähän nyt sitten, että mitä sä luulet? Onko Suomi, suomalaiset, ollaanko me muututtu tässä nyt, jos heitetään vaikka 10, 20, 30 vuotta, tämä mistä Saara äsken puhui, niin oot sä nähnyt muutosta tuolla? Sä oot kiertänyt tuolla ja todella. Olen nähnyt tavattoman paljon muutosta tietenkin. Siis mä olin toiminut niin kauan jo tässä niin kuin tänne taiteen ja tanssin alueella ja esiintyjänä, että 1970-luvulta lähtien, niin totta kai niin kun ilmapiiri on avautunut ja ovet ja ikkunat ovat avautuneet maailmalle ja meillä on niin kuin sillä tavalla tämä koko kenttä on suuresti laajentunut, mutta aina on tehtävää siis. Ja tässä oli, Saaralta tuli paljon noita esimerkkejä tuossa, että millä tavalla voidaan avata. Mutta mä kun kuuntelin noita aikaisempia keskustelua, varsinkin sitä ensimmäistä osuutta, mutta täytyy kyllä, mä haluan korostaa sitä, että kun puhutaan myöskin tästä hyvinvoinnista, taiteen ja hyvinvoinnin merkityksestä, niin taiteilija ei ole hyvinvointiyrittäjä. Että ei pidä sotkea niin kuin näitä asioita. Taide syntyy ihmisen niin kuin henkisen aktiivisuuden, taiteilijan järjen ja hengen yhteistyöstä. Ja ei pidä sotkea semmoiseen niin kuin hyvinvointiyrittäjään, jossa pakaralihasta kehitetään, niin niillä ei ole mitään tekemistä. Eikä myöskään sit sotkea sitä, että jos jokainen ottaa täällä nyt selfiin, niin se ei tee hänestä vielä taiteilijaa. Ettei saa sekoittaa näitä asioita, puhuttiin, ei siitä tarvitse maksaa nyt mitään tekijänoikeuspalkkiota, että otatte selfieitä täällä ja laitatte. Ja ihmiset aina ottaneet valokuvia. Tänä päivänä se muoto on nyt vaan tällä lailla näin. Et sitä otetaan nyt joka tilanteessa. Siinä on niinku vaara tavallaan, niinku ruvetaan ajattelemaan, että jokainen on nyt taiteilija. Jokainen ei ole taiteilija, eikä tarvitse olla. Ja mä olen vahvasti sitä mieltä myöskin, että taide on merkityksellistä sel itsessään ja sen ei tarvitse tuottaa terveyttä, rahaa eikä keksintöjä. Taiteen täytyy olla olemassa ja se on pohja, jolta rahaa ja hyvinvointia ja keksintöjä voi syntyä. Hyvä. Tämä oli erittäin hyvä puheenvuoro. Kohta tulen kuitenkin, vaikka sanot, että ette ole mitään hyvinvointiyrittäjiä, niin tuun kysyä vähän konkreettisia esimerkkejä, että mitä se teidän tekemänne taide, kulttuuri on vaikuttanut. Nyt päästetään Markku myös ääneen. Onko Markku mitään tieteellistä näyttöä sille, että jos ihminen kokee kulttuurinautinnon, niin tapahtuuko tuo aivoissa ihan oikeasti jotain? Ja mitä? Kyllä siellä tapahtuu tietystikin. Pistä mikki vielä aika lähelle suuta, niin kuuluu paremmin. Kyllä aivoissa tapahtuu koko ajan. Mä oon joutunut tässä nyt
kahden aika suulaan toverin kaveriksi, mutta en aio antautua. En aio antautua enkä jäädä jalkoihin. Savolaiset juureni puhuvat sen puolesta. Hyvä, hyvä. Pidetään siitä kiinni. Vastaan tähän ja kuittaan tässä näin, että itse asiassa kulttuuri pitää meidät hengissä. Ja minulla on dataa sitä varten. Olen laskenut kuolleita. Kovempaa dataa ei ole olemassa koko maailmassa. Ihminen on joko kuollut tai hengissä. Jos kulttuuri pitää hänet hengissä, niin se on kiistämättömästi osoitettavissa. Tästä tietysti voin pitää. Sitten mä tartun tuohon Saaran erinomaisen hyvään puheenvuoroon. Siinä oli monta sanaa, monta assosiaatiota syntyi. Yksi sellainen, josta voin aloittaa, oli se, että minä alakansakoulussa jouduin joulunäytelmän varanaurajaksi, joka tarkoitti viltiin kääriytymistä verhon takana. Sitä paitsi näytelmä onnistui niin hyvin, ettei minun tarvinnut nauraa siellä ollenkaan. Mutta hänen puheenvuorossaan oli sana yhteisö.